juuri katsoin Tilastokeskuksen sivulla olevaa listaa, että Suomi oli 57 kansainvälisessä tutkimuksessa maailman kärkeä, joka on hämmästyttävä määrä, kuinka hyvä maa meillä on. Ja mä uskon, että tässä maailman tilanteessa vakaus on yksi tekijä, mikä myöskin arvotaan sitä, että kannattaako liiketoimintaa Suomessa harrastaa. Olen ihan vakuuttunut, että myöskin Suomi on hyvä maa omistajien näkökulmasta. Tämä osaaminen ja verkosto liittyy tähän turvallisuuteen ihan olennaisena osana. Turvallisuus on niin moniulotteinen tällä hetkellä, että siinä ei varmaan enää yksittäinen toimija pärjää, vaan tarvitaan erityisosaamista turvallisuuden kaikilla aloilla. Ja sitä voidaan vain saada verkostoissa ja yhdessä tekemisellä. Ja ehkä vielä semmoisella avoimella vuorovaikutuksella, jossa löydetään, ikään kuin oivalletaan, mitä turvallisuuden osa-alueet itselle ja muille merkitsee. Kyllä kai se yhteinen arvopohja on se, mihin tämä kaikki rakentuu. Tietysti ei semmoista yhteistä yleistä arvopohjaa ole olemassa, vaan jokainen siihen tarrautuu omalla tavallaan yksilöinä, mutta myöskin työskentelyyhteisönä. Mutta kyllä niin kuin verkostojen kautta kuitenkin se elää siinä ajassa ja ympäristössä ja myöskin kehittyy se meidän yhteinen niin kuin tapa lähestyä työtä. Kyllä joustot varmaan on keskeinen osa työssä viihtymistä. Se tuo mielekkyyttä siihen työntekoon ja myöskin sitten ikään kuin mahdollisuus itse päättää myöskin se omaan tilanteeseen liittyen, miten sen työn tee, jolloin kyllä se ihan keskeinen osa. Työelämän niin kuin keskeisin kehittämiskohde on se ikään kuin monimuotoisuuden ja luovuuden mahdollistaminen työssä. Ja se on kai globaali trendi, mutta tietysti varmaan myöskin meillä haastaa sitä, että ollaanhan me riittävän dynaamisia työn suhteen ja myöskin tapa tehdä. Ja sitten se myöskin linkittyy sen johtamiseen, että mahdollistava johtaminen varmaan on se, mikä kaikissa työskentelyyhteisöissä on se, mitä tarvitaan näinä päivinä.